Meinasin mainostaa tätä kirjaa, mutta en mainosta enää. Tämän kääntäjänä on ollut mun Raamattupiirin nuoria ja tarkoitus oli tehdä siitä sellainen, että näitä monimutkaisia asioita ymmärtää asioihin perehtymätön ihminen. Toinen, mitä mainostan pikkusen, on Ihmeiden Jumala, joka seinäjoukelainen fyysikko Petteri Välimäki, joka on mun Raamattupiirissä ollut pitkään, tekstitti suomeksi ja me tuotiin tämä markkinoille. Tämä on aivan loistava esitys luonnosta ja sen ihmeestä, ja se päätyy sitten myös ihan evankeliumia ihmisen syyllisyyteen. Ja kolmas, jota mainostan, on 6000 pistettä, joka on suhteellisen lyhyt, mutta vavahduttava, joka katsoo tämän, ymmärtää, mistä evankeliumissa on kysymys ja minkä takia Jumalan tykö ei pääse omien hyvien tekojen kautta. Nämä on kaikki sellaisia, joita mä aina opiskelijoille, niin kun ne valmistuu, niin ne saa. Ne on saanut joskus Tapio Puolimatkan kirjan lahjaksi, kun ne väittelee. Ne on saanut joskus tämän kirjan ja ne on saanut erilaisia muita kirjallisia tuotteita. Ja on sääli, että kristittyjen parissa monesti enää lueta, koska lukeminen on se tapa, jolla me opitaan ja ymmärretään. Jumala päätti ilmoittaa itsensä sanan kautta. Juutalaisia kutsuttiin kirjan kansaksi. Mä välillä olin yhdessä opiskelijatapahtumassa, siellä oli enemmän opiskelijoita kuin täällä. Yksikään kristitty opiskelija ei ole edes ottanut mukaansa, vaikka ilmaisiksi olisin antanut. Sellainen trendi on monissa paikoissa, että on parempi, että meillä on kivaa yhdessä, me lauletaan ja hurrataan ja koetaan jotakin, kun Jumala on tarkoittanut, että meidän ymmärrys tulisi mukana. 45 vuotta on kulunut siitä, kun mä kävin kamppailua, mihin leiriin oikein kuulun. Vaimoni, joka oli silloin kihlattuni Maria, onneksi ei antanut periksi. Tuli uskoon ja mä olin vierellä. Ja hän rukoili yhden evankelistan kanssa ja tämä henkilö kysyi multa, että mitä sinä nyt aiot? Ja mä sanoin hänelle, että hyvä on. Mä otan selvää. Tietysti Jumala oli jo valmistellut. Me oltiin vuosi tapeltu näistä asioista. Hän sanoi, että hän on syntinen. Mä olin taas teekkari ja vänrikki ja armeijasta tullut ja kaikki hymyili mulle. Miten joku voi alkaa puhua synnistä? Se oli mulle käsittämätön asia. Jumalan pyhä henki on tietysti sitä varten, että hän näyttää maailmalle todeksi synnin ja näin alkoi käydä munkin kohdalla. Syksyllä 1969 mulla oli yhtä aikaa menossa noin 50 kirjaa, joita mä luin. Ja niiden kautta vähitellen ymmärsin, että tämä on totta. Ja mun kurssikaverit kertoivat, että mä heitän jo evankelioon ennen kuin mä olin itsekään ymmärtänyt kunnolla, mistä on kysymys. Mä kerron, että mä oon etsimässä jotain kristinuskosta. 1969 Suomi oli vielä hyvin kristillinen maa. Kaikki kuului kirkkoon ja kaikki piti kristinuskoa totuutena. Lahden yhteiskoulussa, jossa kävin, niin joka aamu seistiin aamuhartaudessa. Voimistelusalissa seistiin ja laulettiin virsiä. On hämmästyttävä, mikä määrä virsiä sitä osaa ulkoa. Yleensä tai aamuhartauden jälkeen en mä nyt yleensä, mutta aina joskus mä marssin rehtorin kansliaan, koska mä häiritsin sitä tilaisuutta aina pelleilemällä siellä joukossa. Niin mä opettelin Lahden yhteiskoulun järjestyssääntöjä ulkoa ja kävin lausumassa niitä rehtorille. Mutta Jumala on se, joka pysäytti mut sinä vuonna. Siitä on 45 vuotta. Me on oltu 44 vuotta naimisissa. Meillä on 4 lasta, meillä on 5 lastenlasta ja meillä on koira, joka melkein otettiin mukaan, koska se kävi meidän kanssa Firenzessä asti, kun mä pääsin eläkkeelle. Eli se on Labradorin nouta, joka viihtyy missä tahansa. Tässä oli johdannon johdanto. Mä tiedän, että olette jo väsyneitä Tapion puheiden kanssa. Väsähtää aina. Mutta niistä oppii paljon. Ja mä oon erittäin kiitollinen siitä. Ja me on yhdessä tehty kaiken näköisiä asioita. Kun mä ensimmäisen kerran puhuin evoluutiosta meillä Teekkarikylässä, niin Tapio oli meillä silloin kuuntelemassa. Se on tuossa mun kirjassakin mainittu. Sitten Otaniemen marksilaiset ateistit haastoi kristityt
keskusteluun. Ristinkilan puheenjohtaja pelästyi ja sanoi, että ei ne tule, mutta hän soitti sitten mulle ja mä täällä nyt hyvä ihme sanoi, että ei. Silloin hän julistaa voittoa koko Teekkarikylässä. Ja mä sanoin juu ja me tullaan sitten ja mä pyydän muita mukaan ja Tapio ja minä oltiin siellä esimerkiksi mukana. Ja Otaniemen Teekkarikylässä oli siihen aikaan Teekkariradio, joka siis välitettiin ohjelma, tämä väittely jokaiseen Teekkarikylän soluun ja siellä me sitten yhdessä väiteltiin näiden marksilaisten kanssa kaikista mahdollisista asioista 2 iltaa. Tämä otsikko, joka mulle tälle puheelle on tässä näin annettuna. Mä mietin sitä kirjan otsikkoa. Tämä on suoraan tämän kirjan otsikko, jos ette ole vielä tajunneet sitä, niin pitkään ja ystäväni Kimmo Pälikkö, joka on taidemaalari, ehdotti, että laita se tällaiseksi, että evoluutio usko, ettei evoluutiolla missään nimessä tule sellaista kuvaa, että se olisi tiedettä. Ja siitä syntyi tämä nimi. Ja itse asiassa mä olin vuosi sitten maaliskuussa Vaasassa puhumassa ja siellä joku ehdotti, että mä kirjoittaisin kokemuksestani ja junassa kotiin mennessäni mä hahmottelin. Mulla on tässä edelleen tässä mun muistivihossa se kirjaidea sitten ja kirjoittelin siitä. Ja mun ykköstarkoitus oli kirjoittaa kirja, joka rohkaisisi ihmisiä olemaan kristittynä maailmassa, joka vihaa Kristusta. Ja mä oon nyt saanut lukijoilta melkein 50 suoraa palautetta, miten se on heitä rohkaissut. Viimeinen tuli tänä aamuna Jyväskylän yliopiston taloustieteen puolen lehtorilta. Että hän osti sen kirjan ja häneltä meni alle 24 tuntia, kun hän pääsi sen läpi. Ja hän rohkaisi hirveästi. Eli se oli se syy, minkä takia mä tämän kirjoitin. Ja kun mä olen eläkkeellä, niin oli hauska opetella kaikki painotekniikkaan liittyvät asiat. Mä tein tämän kirjan alusta loppuun asti ja lähetin sen sitten kirjapainoon ja he painavat sen siellä. Toinen painos on tuolla. Se on se syy. Ei me Tapion kanssa kumpikaan, tai en mä Tapiosta tiedä, mutta yritetään rikastua kirjoilla, vaan kouluttaa kristittyjä, ajattelee ja ymmärtää, niin että heillä olisi älyllisiä aseita seistä tässä maailmassa. Mä aloitan tämän lukemalla Jukka Ukkolan, Suomen Kuvalehden kolumnistin pienen kolumnin. Kertoo, miten tämä evoluutiousko hallitsee. Australialaiset tiedehenkilöt ovat havainneet, että pesusienen ja ihmisen geeneistä lähes 70% on samoja. Tämä viittaa vahvasti siihen, että jompikumpi on polveutunut toisesta. Perinteisen näkemyksen mukaan todennäköisin on sellainen periytymisjärjestys, että ihminen oli alun perin pesusieni. Tai ehkä jo sitä ennen jotain muuta, esimerkiksi saippua. Sitten hänestä kehittyi tohvelieläin, ahvena, sisilisko, pesukarhu, sika, apina, orangutangi ja lopulta homo sapiens. Muinaisilta ajoilta meissä on näkyvissä edelleen useita geneettisiä jäänteitä, kuten häntäluu ja kyrmyniska, sekä se, että jotkut meistä juovat kuin sienet, toiset ovat tohvelisankareita ja kolmannet sikailevat. Jossain kehityksen vaiheessa tästä sukupuusta lienee erkaantunut se haara, josta ajan mittaan kehittyivät muun muassa vaahtokumi ja styroksi. Tuo on kuitenkin vain ihmisen keksimä kehitysoppi, johon sisältyy sellainen ylemmyyden tuntoinen ajatus, että ihminen olisi muita luontokappaleita parempi. Sehän ei ole ollenkaan varmaa. Itse asiassa ei ole todistettu edes sitä, että jos pesusienen ja ihmisen geeneistä 2/3 on samoja, niitä olisi nimenomaan ihmisellä enemmän tai jotenkin kehittyneempinä. Jos pesusienet tai vaikkapa edes pesukarhut tutkisivat geeniperimiä, ne voisivat päätyä aivan toisenlaiseen, jopa päinvastaiseen järjestykseen. Siis ehkä joskus aikojen alussa onkin ollut ihmisiä, ja heistä on pikkuhiljaa alkanut kehittyä papiaaneja, näistä sitten sormieläimiä, liito-oravia, lentokaloja, merihevosia ja lopulta pesusieniä. Käytännössä tämän suuntainen devoluutio on voinut tapahtua paljon suoraviivaisemmin ja nopeammin,
Jos esimerkiksi alkuihmisellä on ollut jalkasieni ja hän on käynyt pesulla valtameressä, jalkasieni siis olisi hypännyt ihmisjalasta lämpimään veteen ja paisunut siellä pesusieneksi ilman välivaiheita. Tämän tyyppistä kehitystä tapahtuu vielä tänäkin päivänä nimenomaan vetisissä oloissa, kuten uimahalleissa ja suihkuhuoneissa. Ja juuri niissähän pesusieniä esiintyy kaikkein taajimmin. Jukka Ukkola kirjoittaa välillä mainioita juttuja ja terävästi analysoi asioita. Ja ymmärtää myös sen, että asiat on voinut mennä toisinpäin. Mä oon tehnyt tähän esitykseen muutamia kalvoja. Mä toivon, että te näette ne, koska tämä perustuu nyt niiden ymmärtämiselle. Tämä seuraava, mitä luin juuri, oli australialaista yliopistosta. Siellä kristityt järjesti tilaisuuden yliopistoon. Tilaisuuden nimi oli evoluutiomyytin murskaaminen oikeastaan, Evolution Busting the Myth. Sen seurauksena, kun yliopisto kertoi, että tällainen tilaisuus siellä järjestetään, niin alkoi valtava nettihyökkäystä tilaisuutta vastaan. Jotkut koki, että se loukkaa yliopistoa. Jotkut sieltä valmistuneet sanoivat, että he häpeää, että he ovat valmistuneet tällaisesta yliopistosta. Joku kirjoitti, että on helppo tapa todistaa evoluutio todeksi. Se on sellainen, että kaasutetaan kaikki luomiseen uskovat kuolemanleirillä ja sen jälkeen mitataan, kuinka paljon maapallon älykkyys on noussut. Tällaisen painostuksen kohteena yliopisto pelästyi. Mä kerron tuossa omassa kirjassani monta kertaa, miten mä oon peloteltu ja ahdisteltu ja miten mä oon pelännyt todella. Ei siinä ole mitään erikoista, että ihminen pelkää, kristitty pelkää. Ero on vaan siinä, että meillä on yhteys häneen, johon me voidaan turvata. Että me ollaan yksin sen pelon kanssa. Nuorena mä ajattelin, että kristitty on se, joka tulee yhä rohkeammaksi. Hänestä tulee Tarzan ja mustanaamion risteytys, joka ei pelkää mitään. Nyt kun mä oon tässä iässä, niin mä huomaan, että ei se näin ollutkaan. Kristus tulee yhä heikompi ja hän turvautuu yhä enemmän paimeneensa, jonka kautta hän saa voiman. Yliopiston johto hämmentyi siellä Australiassa sillä tavalla, että he tarjosivat näille järjestäjille, joka oli kristillinen seurakunta, että he jopa maksaa heille vaihtoehtoisen kokoussalin vuokra, jos he suostuu purkamaan tämän sopimuksen ja lähtemään pois. No, paikallinen pastori oli sitkeä eikä siihen suostunut, koska oli jo maksanut vuokra ja se tilaisuus pidettiin siellä. Sinne tuli ateistit joukolla väittelemään ja kinaamaan ja hurraamaan, mutta se tilanne päättyi, niin kuin usein nämä tilanteet päättyy, että heillähän hölmistyi, millaisilla argumenteilla nämä kristityt oli. Se on vähän sama kuin John Lennox oli Suomessa ja hän oli väittelemässä suomalaisen professorin kanssa. Niin tilanne oli välillä sellainen, että John Lennox on äärimmäisen mukava ja lupsakka kaveri. Niin vastapuoli ajatteli, että tämä on helppo nakki. Mutta John Lennox astuu argumentoimaan, niin siinä housut alkaa tutista. Ja oli selvää, että tämä toinen jopa pelästyi ja pyritti välttämään mikrofonia ja mumisi jotain muuta, koska se kaikki nauhoitettiin. Kristityllä on argumentteja, on helpompi puolustaa totuutta kuin valhetta. Näin mä oon aina ajatellut. Mutta koska ihminen vihaa totuutta luonnostaan, vihaa valkeutta, vihaa tulla valkeuteen synnin takia, niin sen takia koko ympäristön paine kohdistuu sitä totuutta vastaan. Mutta meidän ei pitäisi pelätä. Ne, jotka vastustaa, on myös ihmisiä ja pelkää. Vapaa-ajattelijoiden kanssa kerran kauan sitten jo Radio Äänekoskessa oli, ja mua vähän hirvitti, mitä tästä tulee, kunnes näin vastustajakaan tuli puolijuovuksissa, sinne hän oli niin peloissaan siitä tilanteesta, että me kohtaamme ihmisiä, ja meillä ei ole syytä pelätä. No näin kävi australialaisessa yliopistossa. Pelko on se, jolla pelolla on valtava voima ihmiseen. Mä uskon, että Jumalan vihollinen ohjaa ihmisiä pelon kautta enemmän kuin mitään. Ihmispelko panee paulan, sanoo Salomo sananlaskussaan. Ja mä oon raamattupiirini kanssa, me on käyty Johanneksen evankeliumia läpi nyt melkein 2 vuotta. Ja juuri pääsiäisenä päästiin pääsiäisteemaan.
Ja siellä kerrotaan Pilatuksesta. Siellä on jae Johannes 19, että tämän takia Pilatus pelkäsi vielä enemmän. Pilatuksella oli periaatteessa Rooman edustajana valta. Hän olisi voinut tehdä mitä vaan, heittää fariseukset pellolle, ristiinnaulituttaa Jeesuksen tosta vaan. Ja Raamattu sanoo, että hän pelkäsi. Saatana manipuloi häntä niin, että hän teki sen, minkä hän tiesi vääräksi. Hän yritti luikeralla irti, vapauttaa Jeesuksen, vedota juutalaisiin, katso ihmistä, en löydä tästä mitään syytä, oletko kuningas? Ja pelko ahdisti häntä koko ajan. Hän tajusi, että Jeesus on jotain enemmän. Mutta lopulta hän pesi kädet ja antoi Jeesuksen ristiinnaulettavaksi. Me nähdään, miten Jumalan vihollinen manipuloi Pilatusta ja pelon kautta. Ja tällä tavalla hän haluaa manipuloida tietysti meitäkin. Kristittynä meidän ei pitäisi siihen alistua. Mutta ympärillä olevaa maailmaa hän manipuloi tällä tavalla. Tunteiden, pelon ja monenlaisten tällaisten asioiden kautta. Jos ajatellaan Jeesusta siinä samassa tilanteessa, kellä oli syytä pelätä? Jeesus, ihmisen poika, tietää mitä hän kohtaa. Hän oli vapaa pelosta, hän tiesi, että Isä on hänen puolellaan ja näin on tapahtuva. Niin sen yhden päivän aikana me nähdään, miten Jeesus rukoilee Johannes 17 opetuslasten puolesta, ei itsensä. Kun häntä tullaan ottamaan kiinni Getsemanessa, Juudas tulee sinne, Jeesus kysyy, ystäväni, miksi tänne tulit? Kyllä Jeesus tiesi, miksi Juudas tuli sinne. Hän kutsuu pettäjäänsä ja vihollistaan ystäväksi ja tarjoaa vielä kättä. Sulla on vielä mahdollisuus. Peli ei ole menetetty. Kun hän menee, hänet otetaan kiinni, hän sanoo, jos minua etsitte, niin antakaa näiden mennä. Hän ajattelee opetuslapsia. Pietari lyö korvan pois Malkukselta. Jeesus sanoi, sallikaa tämä, ja hän parantaa. Vaikka hän on itse se, joka on valtavan ahdistuksen ja paineen alla. Hän on vapaa siinä kuitenkin. Kun hän sanoo, minä se olen, niin sotajoukko ja palvelijat kompuroi ja kaatuu. He häkeltyivät Jeesuksen edessä. Kun Jeesus viedään Pilatuksen eteen, Jeesus sanoo Pilatukselle Johannes 19, että sen synti on suurempi, joka antoi mut sun käsiisi, koska he tiesi, mitä teki. Hänellä oli aikaa toisin sanoen puhua Pilatukselle hänen synnistään. Jeesus todellisena lääkärinä aina pyrkii osoittamaan ihmisen ongelma, ja se on synti. Sitten hän voi parantaa. Jeesus tuodaan ruoskittuna pihaan, ja Pietari tulee juuri kiellettyään hänet. Jeesus katsoo häneen. Herra katsoi Pietariin. Ja uskon, että hän katsoi rohkaistakseen, auttaakseen. Jeesus on se, joka on ruoskittu ja piinattu, mutta hänellä on aikaa Pietarille. Kun häntä viedään pois, naiset itkee häntä. Jeesus sanoo, Jerusalemin tyttäret, älkää minua itkekö. Hän huomioi heidät. Hän kantaa 100 kilon ristiä selässään. Kun häntä lyödään ristille, mikä ei varmasti ole mukava asia. Hän sanoo, että Isä, anna heille anteeksi, sillä he eivät tiedä, mitä he tekevät. Tai kun hän on ristillä, hänellä on aikaa, hän ei kiroa kohtaloa, hän huolehtii äitinsä tulevaisuudesta. Ja sen lisäksi hän vielä alkaa keskustella ryövärin kanssa vieressä ja huomioi häntä. Ja sen jälkeen hän sanoo, se on täytetty ja antaa henkensä. En tiedä ketään muuta, jota kannattaisi seurata, jonka käsiin kannattaisi elämänsä antaa. Stephen Hawking ei ole sellainen, Richard Dawkins ei ole sellainen, Tapio Puolimatka ei ole sellainen, Matti Leisola ei ole sellainen. Mutta Jeesus Kristus on se, jolla on aina aikaa ihmiselle, joka on ainoastaan ja vain kiinnostunut meidän parhaasta. Mutta hänen vihollisensa yrittää pelon kautta ohjata meidät pois hänestä. Mistä lopulta on sitten kyse tässä kaikesta? Tässä evoluutiotarinasta, joka meille tarjoillaan. Kyse on siitä, että tämän tarinan kautta meille kaupitellaan ajatusta, että ei ole Jumalaa.
Nyt mun on kuuma, sallitteko, että otan takin pois? Jos tämä estää teitä kuuntelemasta, niin panen sen takaisin. Eli ihminen länsimaisessa Euroopassa uskoi ehdottomasti, että Jumala on kaiken takana. Mutta sitten tuli Darwin ja muutti käsityksen tällä alueella todellisuudesta. Ja sen takia tämän ajatuksen vastustaminen herättää niin voimakkaita reaktioita. Ihmiset menee aina omituiseksi. Yksi alue, jota mä oon opettanut paljon on ihan molekyylitasolla proteiineista ja niiden rakenteista kaikesta. Ja mä otan aina yhden luennon, jossa mä kysyn kysymyksen, mistä proteiinit on tulleet. Silloin tunnelma sähköstyy aina. Ja sitten me keskustellaan ja mä kerron, miksi mä en usko, että darwinistinen selitys selittää niitä. Ja mä olen nähnyt sitä, että luennoilta tulee ihmisiä uskoa. Ei luennoilla, vaan niiden jälkeen. Se on pysäyttänyt heidät miettimään. William Provine on Cornellin yliopiston biologian historian professori. Tämä sitaatti on tuosta mun kirjasta. Te voitte jopa nähdä netissä William Provinen puhuvan sellaisella filmillä kuin Expelled. Hän kertoi, että hän oli kristitystä taustasta, kaikki oli hyvin, mutta sitten hän sanoi, että hän tuli yliopistoon, hänelle kirja, professori antoi kirja hänelle, että jos tämän kirjan jälkeen vielä uskot, niin sitten jutellaan lisää. Ja hän sanoi, että on turha toivo, jos uskoo evoluutioon, että on olemassa mitään vapaata tahtoa, ja että ihmiselämällä olisi mitään syvempää merkitystä tai tarkoitusta, ja kun me kuollaan, me ollaan lopullisesti poissa. Hänellä on syöpä, ja hän sanoi, että hän ei halua kärsiä, hän ottaa hengen itseltään ennen kuin tullaan siihen vaiheeseen, että toivoa ei enää ole. Tällaista meidän itse asiassa opetetaan, niin kuin Tapio sanoi, meidän kouluissa, meidän nuorille. Mä olin monta kertaa Kirkkonummen lukiossa ja kerran opettaja antoi mulle lukiolaisen aineen, 15-vuotiaan aineen, jossa tämä lukiolainen sanoi, että hän tutki tiedelehtiä ja muodosti itselleen aukottoman maailmankatsomuksen. Sen mukaan elämällä ei ole mitään tarkoitusta ja on ihan sama kuolenko nyt vai huomenna. Ja tämä oli 15-vuotias ja mä ajattelin, että voi, minkälaisen sanoman nämä nuoret saa koulun opetuksen kautta. Kouluihin usein vielä pääsee, ei enää aina. Ressun lukiossa kristityt yritti järjestää tilanteen, johon mut olisi kutsuttu mukaan väittelee jonkun kanssa, mutta rehtori kielsi sen. Mun kirjasta tehtiin kirja-arvio biologian ja maantiedon opettajien liiton Natura-lehteen. Toimittaja olisi jo hyväksynyt, mutta toimitusneuvosto esti sen julkaisemisen. Eli tällaista tietoa ei hyväksytä tieteenä. Nyt viimeiseksi yliopistolehdessä Kari Enqvist ja Syksy Räsänen on kirjoittanut siitä, miten minun Tapion kaltaisen ajattelu on niin kuin tieteen vastaista. Oletko sä, Tapio, lukenut sen jutun? Koska mäkään en ole sitä vielä lukenut. Me on luvattu kirjoittaa vastine siihen. Ehkä se olisi hyvä lukea. Mutta yleensä näitä vastineita ei hyväksytä. Tämä lumous, josta Tapio puhuu, tämä salainen uskonnollisuus hallitsee yliopistomaailmaa niin paljon, että ihmisten on vaikea tajuta sitä, että siellä takana on suuri joukko uskomuksia. Mä olin Japanissa tiedekokouksessa, koska me oltiin maaliskuun lopussa, kirsikan kukat parhaimmillaan. Ja mun vieressä lentokoneessa istui kaveri ja mä aloin juttelemaan. Hän paljastui väitöskirjaa viimeisteleväksi kemistiksi, joka oli Slovakiasta ja yhdessä Sveitsissä tehnyt sitä. Ja mä kerroin, että mä oon ollut kemian osaston johtaja. Me juteltiin ja sitten mä sanoin, että mä oon yksi tunnetuimpia darwinismin vastustajia. Ja hän sanoi automaattisesti, et kai vain ajattele, että tämä on älykkäästi suunniteltu. Ja sen jälkeen me juteltiin siitä ja hän vähitellen tajusi, että hän hyvin uskonvaraisesti on omaksunut hirveän kasan asioita. Lopuksi me puhuttiin evankeliumista ja kuka on tämän luonut ja miten häneen saa yhteyden.
Ihmisiä kiinnostaa kyllä, jos meillä on vaan rohkeutta puhua heidän kanssaan. Viimeinen henkilö, joka tuli raamattupiiriin mukaan, kun mä olin dekaanina Otaniemessä, yksi professori tuli mulle valittamaan, että asiat on huonosti ja mun pitäisi tehdä sitä sun tätä. Ja mä sanoin hänelle, että ei noin nyt niin tärkeitä asioita ole. Ja mä aloin kertoa, mikä musta on tärkeämpää. Ja hän aluksi myöhemmin sanoi, että hän ajattelee, että onko mä se on. Puoli vuotta myöhemmin rukoiltiin yhdessä ja nyt me on 1,5 vuotta yhdessä tutkittu raamattua hänen ja vaimonsa kanssa. Hän on yli 60. Eli siellä täällä ihmisiä on aina. Evoluution uskotaan, mutta ilman muuta pitää herättää aina kysymys, onko se totta. Tämän kuvan mä oon nyt pari kertaa näyttänyt ja mä oon nähnyt tämän elokuvan 2 kertaa. Oletteko te nähnyt tätä? Tämä on elokuva suomenkielisellä nimeltä Valamiesten ratkaisu. Englanninkielinen nimi on 12 Angry Men. Ja idea on se, että valamiehet tulee saliin ja tuomittavana oikeastaan kuolemaan nuori latino. Ja kaikki on sitä mieltä, että asia on päivänselvä, todisteet osoittaa, että hän on murhaaja. Ja sitten äänestetään ja 11 sanoo tuomittu, syyllinen. Mutta Henry Fonda, joka tuossa kuvassa on, sanoo, että ei. Ja muut suuttuu hänelle. Ja Henry Fonda sanoi, että nyt me ollaan lähettämässä ihminen sähkötuoliin, pitäähän meidän nyt ainakin vähän keskustella siitä. Ja se elokuva etenee sillä tavalla, että lopulta kaikki 12 päätyy siihen, että se on syytön. Ja se on hyvin mielenkiintoinen, vangitseva elokuva. Trailerin näkee netistä koska tahansa. Ja viimeinen, joka vastustaa, on sellainen, joka on kohdannut isänsä kohdalta valtavaa väkivaltaa ja hyljeksintää. Ja hän vihaa kaikkia, siksi hän haluaisi telottaa kaikki joka tapauksessa. Riitti, että yksi nosti kysymyksen esiin, onkohan se totta. Mä muistan, kun mä olin nuori kristitty 69 ja mä aloin epäillä evoluutiotarinaa, koska mä olin käyttänyt sitä kristittyjä vastaan koko ajan. Ja mä aloin miettiä, että onkohan tämä totta. Ja mä en tiennyt ketään, joka ajattelisi niin. Mä luin biokemiaa elämän syntyä siellä, jonka mun professori antoi, ja mä ajattelin, että tämä on mitään järkeä. Ja mä en tiennyt yhtään ihmistä koko maailmassa, joka ajattelisi samalla tavalla. Paitsi Kari Törmä. Mutta hän ei ollut biokemisti. Mutta sitten mä kuulin, että Amerikassa on sellainen professori kuin John Moore, joka on kristitty eikä usko evoluutioon. Mun isoäiti asui Michiganissa. Ja John Moore oli Michiganin yliopistossa. Silloin ei ollut sähköposti. Mä lähetin mun isoäitille kirje, jonka hän välitti Michiganin yliopistoon. Ja mä sain vastauksen ja on toinenkin. Ja myöhemmin mä opin tuntee lisää. Ja nyt mä tunnen sadoittain. Yksinään on vähän kurja olla aina, mutta jos on 2, niin on paljon parempi. Jeesuskin lähetti 2 opetuslapset aluksi. Eli yksi alkoi epäillä. Ja riitti, kun hän esitti kysymyksiä. Voisitko sä kertoa mulle miten? Mä annan muutamia vinkkejä teille. Kai mulla vielä on aikaa. Eikä kukaan vielä ole nukahtanut. Et miten te voitte oppia arvioimaan näitä asioita? Meille usein esitetään joku tulos ja selkeä kauhea kohina alkaa siitä, kuinka selittää kaiken. Tapion puheeseen liittyen viimeiseksi on tämä tietty taustasäteilyn rinnalla löytynyt havainto, joka muka kertoo ja kumoaa taas kaiken ja muuttaa kaiken fysikaalisessa maailmassa. No mun alueella, silloin kun mä opiskelin, oli erittäin vahvana tämä ajatus elämän synnystä. Maailman tiedelehdistä kohisi siitä kovasti. Nyt on ensimmäiset askeleet elämän synnystä otettu. 50-luvulla kirjoitettiin, että tämä on melkein selvä juttu. Silloin gradutyötä tekevä, vähän niin kuin diplomityöntekijä Chicagon yliopistossa Stanley Miller, tämän koelaitteiston kanssa, hän ohjasi sinne kaasuja, sähköpurkauksia ja otti sitten syntyneitä yhdisteitä talteen. Ja sieltä löytyi joitakin proteiinien rakennuspalikoita.
Ja välittömästi kaikki kertoo, että elämän synty on melkein todistettu. Ja tämä on biokemian kirjoissa. Silloin on helppo nyt hymyillä, mutta silloin se oli selvä juttu. Mutta meidän lukion biologian kirjoissa on tällaisia kuvia. Tämä teksti ei voi näkyä teille, mutta tämä on suoraan lukion biologian kirjasta. Kai te kuulette tämänkin. Meteoriittipommituksia, UV-säteilyä, sähköpurkauksia, alkumaa, kun elämää ei ollut ollenkaan. Ilmakehässä oli erilaisia kaasuja, sieltä syntyi orgaanisia yhdisteitä, niistä syntyi proteiinia, rakenneosia ja proteiineja. Ja täällä sanotaan, että veri alkoi syntyä nukleenihappo- ja proteiinien rakenneosia. Tämä on koko sivun kuva lukion biologian kirjasta, jonka ostin ihan nähdäkseni, että vieläkö tämä kaikki on siellä. Ja se on kaikki siellä. Jokainen kemisti tietää, että tällä tavalla ei synny proteiineja. Ei mitenkään. Puhumattakaan, että syntyisi DNAta. Mutta tällaista kirjoitetaan. Yksi, joka kritisoi mun kirjaa, sanoi, että lukion kirjat nyt totta kai joutuu tekemään yksinkertaisuuksia ja selittää niitä yksinkertaisesti. Mutta tässä tapauksessa selitetään täysin vastoin jopa kemiallisen tieteen tietoa. Se löytyy sieltä. Jos katsotaan sitten, mitä ne proteiinit ovat, ne on äärimmäisen monimutkaisia koneita. Tuolla vasemmalla löytyy botuliinitoksiini, jota Clostridium-bakteeri tuottaa, joka on tunnetuin hurjin myrkky. Tarvitaan noin monta grammaa per ihmiskilo tappamaan. Muistaakseni se on aika pieni luku. Kun mä opiskelin aikanaan mikrobiologiaa ja kerroin tästä kotona, niin vaimoni on sen jälkeen pelännyt kuollakseen kaikkia purkkeja, jotka on vähänkin pullistuneet. Clostridium botulinum elää hapettomissa olosuhteissa ja niissä olosuhteissa se voi sitten tuottaa myrkkyä. Nykyään sitä tietysti käyttää naiset kaunistuokseen, saadakseen huulet vähän. Sitten annetaan pistoksen. Oletko käyttänyt? Et. Olet luonnon kaunis. Hyvä. Eli kaikki myrkyt, niillä voi löytää sitten jotain muutakin käyttöä. Oikealla puolella on insuliini, joka on pieni proteiini, joka säätelee meidän veren sokeritasapainoa. Ja yleensä katsotaan niin kuin insuliinit ja sen tasoa, ja nykyisin sokereita pidetään myrkkynä, koska ne saa äkkiä insuliinipuuskauksen aikaiseksi ja sitten se tulee äkkiä alas. Mä olin aikanaan Suomen sokerin tutkimusjohtajana ja silloin oli jopa jääkiekkokentillä oli termi sugar power. Nyt se on myrkyksi julistettu yhdiste. Kyllä sitä edelleen voi syödä. Ja hedelmissä on tietysti sokeria luonnostaan. Mutta näette, miten hienostuneita rakenteita, monimutkaisia rakenteita nämä proteiinit on. Ja jos me näitä proteiineja sitten altistetaan niille, mitä edellisessä kuvassa näytettiin näille voimille, niin ne tuhoaa proteiinit heti. Ne on herkkiä rakenteita. Jos me kuumennetaan, niin proteiinit tuhoutuu. Sen takia me kuumennetaan ruokia, että siellä mikrobit tuhoutuisivat. Tässä on muutama muu tuttu proteiini. Hemoglobiini, joka on tällainen iso molekyyli, se kuljettaa happea. Siellä on rauta keskellä, sen takia jos on rautapitoisuus alhaalla, se meinaa, että hemoglobiini on vähän ja anemia uhkaa ja hengästyy ja niin poispäin. Sellulaasi on entsyymi, jota mä oon tutkinut pitkään, tein väitöskirjanikin siinä. Lahottajasienet tuottaa tätä ja tämä on erikoinen siitä, että se hajottaa selluloosaa. Kun lahottajasieni puree puuta, niin se tuottaa tämän takaisia proteiineja, jotka sitten poran tavoin hajottaa sitä. Ja puu alkaa lahota. Ja sen jälkeen kun kääpä tulee puun kylkeen, se on itse asiassa näiden sienten kukinto. Käävät on kukkasia. Koko aktiiviurani mä tutkin mekanismeja, jolla puu hajoaa. Mutta proteiinit on äärimmäisen monimutkaisia, kolmiulotteisia rakenteita, joiden alkuperästä ei tiedetä mitään. Elämän synty on tutkittu melkein 100 vuotta ja yritetty lähestyä sitä vaikka miten. Mutta ei ole olemassa minkäänlaista
luonnollista teoriaa, miten se syntyy. Tämän kuvan mä olen lainannut Paul Nelsonilta, joka on biologian filosofi. Mä tykkään tästä kuvasta sen takia, että tämä on autiosaari, johon on kätketty aarre. Ja aarre kertoo, että siellä on tieto, miten elämä on syntynyt. Mutta yksi alue tästä saaresta on estetty, sinne ei saa mennä kaivamaan. Jos se saari, sen alueen vapautettaisiin ja alettaisiin katsoa älykkäitä syitä elämän synnyn takana, niin yhtäkkiä vastaus olisi päivän selvä. Elämähän kertoo siitä, että sen takana on älykkyys. Ja on älytöntä yrittää selittää elämän synty älyttömillä syillä. Tästä Tapio just puhuu. Tällä alueella mun tiedealue on aivan älytöntä. Eli jos joku elämän synnystä puhuu, niin voitte aivan hyvin sanoa, että kukaan ei tiedä, miten se voisi tapahtua luonnollisella mekanismeilla. Sieltä löytyy tällaisia artikkeleita kuin, että geneettinen koodi, jolla siis on geneettinen kieli kirjoitettu, on niin harvinainen, että sellainen löytyy vain 1 miljoonasta. Eli se on myös täydellisin koodi, mitä tiedetään. Se on vähiten virheherkkä koodi. Toinen artikkeli sanoo, että geneettisen koodin on täytynyt fiksautua eli muodostua hyvin varhain elämän historiassa, koska se ei voi muuttua. Ja kaikki on sitten sen mukaan kirjoitettu. Kuinka kaukana me ollaan sitten elämän alkuperän ymmärtämisestä? Otetaan esimerkki yhdestä yksinkertaisimmasta, mikä tunnetaan. Se on mykoplasma. Mykoplasma on tavallaan parasiitti, joka elää limakalvoilla. Tiedätte, että urheilijoilla on vähän väliä mykoplasma, kun ei ne suorita hyvin. Mykoplasma on parasiitti, sillä ei ole kunnon soluseinää, sen takia se muodostaa erilaisia rakenteita ja muotoja. Ja se saa paljon ravinteistaan siltä, esimerkiksi meiltä, jos sitä on meidän limakalvoilla. Ja ensimmäisiä otuksia, jonka koko perimä selvitettiin, oli juuri mykoplasma. Sieltä löytyi 470 monimutkaista proteiinia siitä mykoplasmasta. Ja tässä on mykoplasman osaluettelo. Eli siellä on noin yli 400 proteiinikonetta. Oikealla on entsyymi, proteiini, jota mä oon tutkinut väitöskirjatyöstäni lähtien, eläkkeelle pääsyyn asti. Tässä mykoplasmassa on 400 vastaavaa monimutkaista, jotka vastaa sen kaikista toiminnoista. Miten se lisääntyy, miten sen DNAta luetaan, miten aineita otetaan sisään, miten myrkkyjä poistetaan. Kaikki on ohjelmoitu sinne. Se on yksinkertaisinta, mitä me elämästä tiedetään. Ja se on äärettömän kaukana siitä kuvasta, mitä lukion biologian kirjassa meille näytetään. Eli luonnollisilla syillä on rajoja. Me tiedetään, että on rajoja. Kukaan ei tiedä, miten geneettinen koodi on syntynyt, miten sillä kirjoitettu informaatio on oikein syntynyt, miten proteiinirakenteet on syntynyt, miten solumembraanit, solukalvot, monimutkaiset kalvot on syntyneet, miten itse elämä ja kaikki elämän perusryhmät on syntyneet. Solumembraaniakin ajateltiin. Mä muistan, kun mä opiskelin ja opetin ensimmäisen kerran 70-luvun. Mä sanoin, että solu on niin kuin säkki, jonka sisällä reaktiot tapahtuu vähän huiskin haiskin. Täydellisen väärä. Ainoa, mikä on oikea, että solu on säkki. Mutta se solumembraani on aivan poikkeuksellisen nerokas rakenne. Esimerkiksi hiiva, joka kukaan tietää, mitä hiiva tekee. Ai niin, Tapio pyysi, tai sinä pyysit mua kertoa, mitä on bioprosessitekniikka. Vappu oli juuri, bioprosessitekniikka on se, että meillä on hiivaa, sokeria ja pullo ja tehdään simaa. Se on tekniikkaa. Me voidaan käyttää samaa hiivaa tekevää jotain muutakin. Me käytetään sitä pullassa, silloin me kasvatetaan sitä hiivaa paljon. Me voidaan näiden mikrobien avulla tehdä vasta-aineita, antibiootteja ynnä muuta. Sitä varten on hienostunutta tekniikkaa ja reaktoreita ja sterilointimenetelmiä, suodatusmenetelmiä, talteenottomenetelmiä ja niin poispäin. Bioprosessitekniikka tarkoittaa, että tämä biologinen organismi, käytetään sitä teknisesti hyväksi ja tuotetaan sitä paljon.
Mä olen ollut tekemässä hiivaa, joka tekee ksylitolia. Mä olen ollut mukana projektissa, jossa kolibakteeri laitetaan ohjelmaan, että se tekee farkkujen indiko-sinistä väriainetta ohjelmoidusti. Siinä bioprosestekniikka. Nyt olette kaikki ammattilaisia. Eli ei meillä ole mekanismia, millä nämä kaikki asiat on syntynyt. No ihmiset yleensä, kun puhutaan näistä asioista, onhan fossiilit ja onhan ollut dinosauruksia. Mä on ollut ja on fossiilit, se on ihan selvä. Vuonna 80, jolloin mä ensimmäisen kerran joutuin rökitettäväksi näistä asioista julkisesti, ne oli kuuluisa kokous Chicagossa, jossa sen hetken tunnetut evoluutiobiologit ja paleontologit ja muut kokoontui yhteen. Iso sali täynnä. Colin Patterson, joka oli British Museumin senioritutkija, sanoi siinä kokouksessa, että mä en tiedä yhtään varmaa asiaa evoluutiosta. Ja sitten hän kysyi, että tiedättekö te? Ja hän kertoi, että oli täys hiljaisuus yleisössä. Kunnes joku sanoi, että mä tiedän, että sitä ei pitäisi ainakaan opettaa varmana asiana oppilaille. Ja tämä tuli tietysti julkisuuteen, ja syy, miksi Patterson sanoi tällä tavalla, oli se, että hän ei tiedä fossiiliaineistosta välimuotoja. Hän kirjoitti kirjan, jolloin yksi kristitty kirjoitti hänelle ja kysyi, että miksi hän ei mainitse välimuotoja kirjassaan. Ja hän sanoi, että jos olisin tietoinen sellaisista, niin totta kai olisin maininnut niitä, mutta kun en tiedä. Mä en ole mikään fossiilitutkija, mun hyllyssä on fossiileita. Ja niitä vaan ostaa kaupasta ja ne valoksia saa vaikka kuinka paljon, niitä voidaan panna järjestyksiä jonoon. Mutta kaikki ne näyttää olevan elinkelpoisia otuksia. Mä otin muutamia kuvia fossiileista. Siinä on fossiloituneita kaloja. Ne näyttää hyvin kaloilta. Seuraavassa kuvassa on kalalisko, joka on juuri synnyttämässä. Sekin on fossiloitunut. Eli jotain nopeaa on tapahtunut, että synnyttämässä oleva kalalisko on fossiloitunut. Tässä on poikainen tulossa. Näyttää hyvin elinkelpoiselta olennolta. Tässä on fossiileja meduusasta, varsieväkalasta, mustekalasta. Kaikki näyttää just sellaiselta kuin nykyisinkin. Eli kun joku löydetään fossiilina, yleensä se on täysin elinkelpoinen ja säilyy sellaisena, eikä muutu paljon ollenkaan. Dinosauruksetkin, joista vasemmalla puolella tehdään sukupuuta, kun otetaan nuo punaiset kohdat pois, jossa ei ole mitään löytynyt, niin itse asiassa dinosauruksetkin on ilmestynyt ja hävinnyt. Meille kerrotaan tarinoita, että ne on hävinnyt sen takia, että meteoriitti iski maahan, mutta me emme voi tietää sitä. Se on historiallinen kertomus. Mikä erikoisinta on tietysti se, että fossiilista löytyy näitä pehmytkudoksia. Mä olen seurannut tätä kirjallisuutta kohta 10 vuotta. Vasemmalla ylhäällä on dinosauruksen luu, jonka Mary Schweitzer, tutkija, rikkoi ja löysi sieltä punaverisoluja. Ei mitenkään voisi olla mahdollista, että 65 miljoonaa vuotta sitten punasolut olisi säilynyt sieltä. Tai ihan uusi on tämä kuva, joka on Journal of Paleontologysta, fossiileista, jotka on tällaisia vähän madonalaisia otuksia. Vasemmalla puolella on nykyisiä samoja. Nämä olivat täysin pehmeitä, pehmytkudoksellisia otuksia, nämä fossiilitkin. Eli kun me löydetään jotakin, niin yllättäen löytyy sitten modernia vastaavia, ja fossiilit usein näyttää olevan siltä, että ne ei ole vielä kokonaan luutunut ja mineralisoitunut. Mun hyllyssä on trilobiitti, se on kyllä pelkkää kiveä. Mekanismi, millä se tapahtuu, tunnetaan huonosti, mutta ilmeisesti eläin kuolee, hautautuu ja mineraalit saostuu sinne ja sen jälkeen korvaa sen biologisen rakenteen. Eli ei fossiilit kerro sitä tarinaa, mikä niiden väitetään kertovan. No entä mutaatiot? Mä en nyt kovin paljon aio syventyä näihin asioihin. Evoluutiogenetiikko Kondratsov ihmettelee, että miksi me ei ole jo kuoltu 100-kertaisesti.
tai miten se nyt sitten parhaiten suomennettaisiin, 100 times over. Koska koko ajan hitaasti meidän perimään tulee virheitä. Ja todisteenahan siitä on se, että meillä on perinnöllisiä sairauksia. Esimerkiksi me ollaan molemmat likinäköisiä. Meidän lapsista on 3 likinäköistä, 1 ei. Ja se johtuu todennäköisesti siitä, että toisella meillä on piilevänä tämä likinäköisyys, toisella hallitsevana molemmissa geeneissä. Eli se meinaa, että jos mulla on 2, Marjalla on 1 ja toinen olisi terve geeni, niin 1 meidän 4 lapsista voisi olla silloin ei likinäköinen, mutta hänelläkin on se geeni mukana. Eli virheitä tulee koko ajan lisää. Tämä kuva tässä on professori John Sanford, joka oli Cornellin yliopiston professori. Hän kehitti menetelmän, miten viedä geneettistä informaatiota kasvisoluun. Hän keksi tällaisen niin sanotun menetelmän, jossa ammutaan kultapartikkelin päällä perinnöllinen tekijä sisälle soluun. Ja hän tuli siitä kuuluisaksi. Hän on kirjoittanut kirjan Genetic Entropy, jossa hän osoittaa ja todistaa sen, että hiljalleen perimä rappeutuu, kun evoluutio sanoo, että se hiljalleen vähitellen paranee. Suomen Kuvalehti, joka on hyvä näistä jutuista, niin siellä tiedetoimittaja Marko Hamilo kirjoitti joku aika sitten, että vanhat miehet vie evoluutiota eteenpäin. Ja kun luki sen jutun, niin se johtui siitä, että heidän spermassaan on enemmän virheitä kuin nuorilla. No sen jälkeen pitäisi kaikki lapset saada vanhojen miesten eikä nuorten. Mä kirjoitin tuohon kirjaa pikkusen siitä, että jos logiikka pitäisi paikkansa, niin meidäthän pitäisi säteilyttää ja viedä Tsernobyliin kaikki ja käyttää kemiaa ja saada lisää näitä virheitä, niin että evoluutio menisi eteenpäin. Mutta jokainen tietää, että tämähän on ihan hullu ajatus. Me yritetään välttää säteilyä ja kaikkia, joka vahingoittaa. Meidän pitäisi välttää UV-valoa, ettei tule ihosyöpää ja muuta. Mutta tällaisia kirjoittaa Suomen Kuvalehti sen takia, että tämä evoluutio-uskonnollisuus hallitsee niin vahvasti meidän kulttuuria, että kukaan ei sitä edes kysymyksiä. Mä annoin mun kirjan, meidän lähellä asuu, tai vaimoniksi, ei antanut, sä puhuit siitä, yksi Suomen Kuvalehden freelance-toimittaja. Ja meidän tyttäret oli saman luokalla. Ja mä vein sen hänen postiluukkuunsa vielä, ja ei hän ole siitä kirjoittanut, koska mä kritisoin Suomen Kuvalehtiä siinä liikaa. Mä otin yhteyttä Tapani Ruokaseen aikanaan, lähetin hänen materiaalia, kun mä tapasin hänet, niin hän vaan juoksi mua karkuun. Eli ei Suomen Kuvalehti, joka on hyvin vahvasti liittoutunut meidän kirkon piispojen ja muiden kanssa, sinne kirjoittaa piispa Heikka ihan uskomattomia tarinoita, kun kristinusko evoluutiossa käsi kädessä kulkee ja parantaa maailmaa. Eli se on kuuma peruna tämä mun kirja, ja sitä ei kerta kaikkiaan suostu kukaan katsomaan. Mutta onneksi kristit, eikä sitä muuta varten oikeastaan kirjoitettu. Yksi kaveri tilasi 40 kappaletta. Ja sanoi, että ne kymmenykset vaimonsa kanssa uhrasi tähän, ja ne antoi kaikille sukulaisille joululahjaksi ja kaikille työkavereille loput. En tiedä, miten on käynyt, täytyy kysyä. No, nyt kun tämä Stanley Millerin koe ja elämän synty, joks mun aika loppu? Oho. Jaksatteko te? No hyvä. Mä oon ajanut 5 tuntia autoa, juossut puoli tuntia koiran kanssa ennen sitä, että ilmeisesti minä väsyn ekana ennen kuin te. Eli kun Stanley Millerin kokeesta nyt ei puhuta enää paljon muuta kuin kuvina biologian kirjoissa ja sanotaan sielläkin jo varovammin, että ehkä ja saattoi. Nyt on tullut tällainen kaveri kuin Richard Lenski, joka on tehnyt maailman pisimmän evoluutiokokeen. Hän otti kolibakteereita. Kaikki tunnette kolibakteeria. Jos ette tunne, niin teidän paksussuolessa on sitä biljoonia kappaleita. Ja jos uimavesi on saastunut, niin joku on erehtynyt ulostamaan sen. Ja siellä on kolibakteereita, joiden avulla voi tunnistaa. Kolibakteeri on geenitekniikan työkalu. Ja se tunnetaan
ehkä paremmin kuin mikään muu otus perimältään ja toiminnoiltaan. Ja Richard Lenski aloitti 80-luvulla kokeen, jossa hän on kasvattanut tätä kolibakteeria 60 000 sukupolvea. Ja bakteerit on siitä kivoja, että niistä on helppo katsoa, mitä siellä tapahtuu. Jos jossakin evoluution mekanismit toimii, niin bakteereissa ne pitäisi voida näyttää. Koska me voidaan bakteereita vaikka millä tavalla käsitellä. UV-valolla, kemikaaleilla, aiheuttaa mutaatioita. Hyvin tyypillinen tapa, jota on itse käyttänyt, esimerkiksi otetaan bakteerivilmää ja tuhotaan puolet siitä. Ja puolet jää henkiin ja ne on sitten mutatoituneet ja vaurioituneet. Ja niiden joukosta etsitään sitten jotakin. Mutta ei koskaan mitään todella uutta. Useimmiten etsitään vaurioita niiden säätelytekijöissä. Jos esimerkiksi otetaan nyt vaikka penisillin, joka on kaikille tuttu. Onko joku, joka ei tunne penisillin? Se on antibiootti, jota Penicillium notatum home tuottaa. Sitä kasvatetaan satojen kuutiometrien reaktoreissa. Ja nykyiset Penicillium homekannat, jotka tuottaa penisilliniä, tekee sitä jopa 10 000 kertaa enemmän kuin se alkuperäinen penisillini home. Mistä se johtuu? Siitä, että sen säätelykoneisto on rikottu niin, että se ylituottaa jotakin, eikä mistään muusta. No mitä nämä Richard Lenskin kokeet on saanut aikaiseksi? Tämä vähän kertoo, miten se tehdään. Kuvitelkaa nyt taas simapulloa. Sinne paatte vähän hiivaa. Sitä pannaan hyvin vähän ja siinä vaiheessa, kun sima on lopulta viimeisiä pulloja juodaan, siellä pohjalla on paljon hiivaa, koska se hiiva on kasvanut, lisääntynyt, tehnyt hiilidioksidia ja tuottanut alkoholia sinne. Ja mitä pitemmälle se käy, sitä enemmän sitten tulee kiljua tai sahtia tai vastaavaa. No, Richard Lenski teki kokeen, jossa hän otti 10 tai liuosta pulloon, antoi sinne ruokaa, pani bakteereja, siirti ne taas uuteen pulloon, siirti. Ja on toistanut 12 eri viljelmälle tätä. Hän on tehnyt 6,6 evoluutiosukupolvea vuorokaudessa ja hän on toistanut tätä nyt vuodesta 1988 lähtien. Eli mitä siellä tapahtuu? Ei ole tehty. Mä nostan hattua Richard Lenskille, joka 25 vuotta, tietysti hänen opiskelijansa orjatyönä on tehnyt tämän työn, ja hän on saanut maineen ja kuuluisuuden, hän on National Academy of Sciencesin jäsen, mutta joku 25 vuotta tekee koetta, jonka tuloksen mä tiesin jo ennen kuin hän aloitti. Eli me voidaan havaita se kasvu, ihan samoin kuin se simapullo tulee väliin sameammaksi, jos me sekoitetaan. Ja bakteerit sattuu olemaan pieniä. Eli tässä koeputkessa on 1 000 000 kappaletta millilitraa kohti. Millilitra on suurin piirtein tollainen määrä. Eli me puhutaan todella pienistä asioista. Mä yritin viimeksi havainnollistaa Seinäjoella, että miten pieneen tilaan Jumala on kaiken tehnyt. Jos joku on sattunut katsomaan sen netistä, se on Vapaakirkon sivuilla, niin tiedätte vastauksen. Mutta mä esitin kysymyksen, että kuinkahan paljon tilaa Jumala on tarvinnut, että koko biologinen maailma on ohjelmoitu. Kaikki mikä lentää, mikä ryömii, mikä kasvaa, mikä on maan alla. Kaikki vuorovaikutussuhteet, kaikki. Niin millaiseen tilaan tämä kyseinen DNA-ohjelma on mahtunut? Ja mä käytin vertauskuvana hyttystä. Hyttynen painaa noin 2 milligrammaa. Ja koko tämä biologinen ohjelma painaisi 1/50 hyttysen painoa. Eli kun Jumala vie tietoa pieneen tilaan, niin se on todella pientä. Eli yhdessä hyttysessä olisi 50 kertaa kaikki se biologinen informaatio, mikä kaikkien lajien perimässä on, siis yhdessä solussa. John Lennox sanoi mulle, että sun pitää laskea montako soluissa on, että kaikkien lajien yksi solu, jossa on kaikki tieto. No mä laskin sitten sen seuraavaksi. Ja se oli 2 hyttystä. Eli kun me kehutaan meidän kännyköillä, kuinka tietoa on pantu pieneen tilaan,
niin kyllähän se kalpenee tämän. Ja jokainen ymmärtää, että onpa upeeta. Mitä normaalisti tapahtuu, me löydetään jotain upeata. Me hurrataan, me kiitetään, me annetaan palkintoja, Nobel-palkintoja ja jääkiekon kultaa ja ties mitä. Me ylistetään taidemaalauksia. Mutta jossain kummaa tapahtunut ihmisessä, että kun Jumalan tekoja katsotaan, niin kunnia ei anneta hänelle. Ja Raamattu sanoo, että ihminen on tomppeli. Mä tykkään tästä sanasta tomppeli vanhassa käännöksessä. Kun hän ei anna kunniaa sille, jolle se kuuluu. No mitä Lenski sai aikaiseksi? Muuttiko hän kolibakteerit joksikun muuksi? Hän sai seuraavaa aikaiseksi. 2000 ensimmäisen sukupolven aikana nämä bakteerit sopeutuivat olosuhteeseen, niistä tuli vähän isompia. Ja 5 geenissä oli tapahtunut muutos. Ja kun 20 000 sukupolven jälkeen tutkittiin 1 miljoona geenikoodin merkkiä, niin siellä oli 10 mutaatiota. 44 000 sukupolven jälkeen tämä bakteeri oppi syömään sitruunahappoa ruokanaan hapettomisolosuhteissa. Ja tästä Neitsölehti kirjoitti, että nyt on evoluutio osoitettu käytännössä. Ensimmäisen kerran. Ja oli hyvä huomata, että ensimmäisen kerran me on saatu kiinni evoluutio. Bakteeri oppi syömään sitruunahappoa, kun ei ole happea läsnä. Mutta jos menee lukemaan tarkemmin, niin kun happea on läsnä, niin bakteeri pystyy syömään sitruunahappoa. Eli siellä oli koko koneisto olemassa siinä bakteerissa, jossa se pystyi tekemään tämän. Ainoa, mitä se ei pystynyt tekemään, oli viemään sen sitruunahapon sisälle soluun. Ja siihen riittää pieni mutaatio monissa kuljetusproteiineissa niin, että se pystyy viemään sen sisälle soluun. 44 000 sukupolvea. Bakteerit on edelleen bakteereita. Mitään uutta ei ollut tapahtunut. Mutta Neitsö tiedelehti hurras, nyt on evoluutio saatu kiinni. Nyt meillä on eka todiste. Ja nyt kun niitä sitten tarkemmin tutkittu, Lenskille nostaa jälleen hattua, tämä on erittäin vaivaloista biokemiallista tutkimusta. Kartoittaa sitä geeniä ja katsoa mitä muutoksia. Niin ainoa mitä havaittiin, että olemassa olevissa geeneissä tai niiden säätelyalueissa oli vaurioita. Yhdessäkään mutaatiossa tai mutaatioiden sarjassa ei ole kysymys uuden molekyylikoneen tai edes uuden proteiinin synnystä. Ja kun hyödyllisissä mutaatioissa, eli ne bakteerit, jotka kasvoivat nopeammin ja tuli isommaksi, niin löydettiin, että esimerkiksi bakteerin sähkömoottorin valmistukseen tarvittavat geenit oli kytketty pois päältä turhina, koska ne vie energiaa, kun niitä tehdään. Totta kai bakteeri, jonka pitää tehdä vielä sähkömoottorikin, kasvaa vähän hitaammin kuin se, joka ei tee sitä. Ja niin poispäin. Eli sieltä löydettiin vain virheitä. Ja siitä huolimatta tämä on ensimmäinen hurraahuuto evoluutiolle in action. Nyt se on saatu kiinni. Luonnossa lajeja häviää pelottavalla vauhdilla. Just äskettäin oli kuuluisessa tiedelehdessä tutkimus, jossa oli pohdittu mehiläisten merkitystä. Mehiläiset pellyttää suurimman osan ruohokasveista, 70-100 tärkeimmästä. Arvioidaan, että mehiläisten arvo tätä kautta on $20 miljardia, ei kuin euroa. Jos mehiläiset katoaisivat, niin silloin katoaisi kasvit, mutta myös ne eläimet, jotka käyttää kasveja hyödykseen. Ja mehiläiset tällä hetkellä vähenee hälyttävää vauhtia. Ei tiedetä tarkkaa syytä, mutta epäillään ensinnäkin niityt on häviämässä, taudit ja ihmisten käyttämät pestisiidit, myrkyt, joilla tuhotaan siis tuholaisia. Kuka tietää? Eli se, mitä me havaitaan, kertoo just päinvastaisesti, mitä evoluutio uskoo. Me havaitaan, että perimä rappeutuu, lajeja katoaa, meillä on perinnöllisiä sairauksia, kolibakteeri ei muutu miksikään, muutokset on virheitä. Siitä huolimatta meille kerrotaan, että tämä kaikki kertoo. Ja vielä vanhat miehet siihen lisäksi. Niin kaikki kertoo jotain muuta kuin mitä se kertoo. Vieläkö te olette mukana? Joku on mukana. Hyvä.
Älkää pelätkö, tämä lähenee loppuun. Onko täällä kuuma vai onko mulla vaan? Paleletko? Etkö? Hyvä. Mun vaimo on mun palelumittari. Hän on lämmin saunassa turkki päällä. On ainoa ihminen, kun mä tiedän, että tulee saunasta ja ottaa kuuman suihkun. Onko täällä joku toinen? Sitten hän ei ole poikkeus. Katsotaan, mitä evoluutio itse kirjoittaa, koska munhan on helppo täällä, kun mä tunnen näitä asioita, huijata teitä. Näin juuri mua äskettäin syytettiin. Mä oon niin ovela, että mä huijaan tavallisia ihmisiä. Netistä löydätte hakusanalla Leisola valehtelee vaikka kuinka paljon tietoa, joten suhtautukaa varovaisesti siihen, mitä sanon. Dan Tofik, joka on Weizmann-instituutissa Israelissa kuuluisa proteiinien alkuperän tutkija, hän sanoi, että proteiinien alkuperä lähentelee ihmettä. Tämän Tapio Jootti varasti multa jostain kalvosta aikana. Elämän alkuperä tulee yhä hämärämmäksi ja sotkuisemmaksi. DNA-rakenteen selvittäjä Francis Crick sanoi, että elämän alkuperä on niin mahdoton asia, että sen on täytynyt tulla elämän jostain muualta. Se ei voi syntyä täällä. Tämä on uusi kirja viime vuodelta. Miksi eliöiden perusrakenteet ovat säilyneet samoina 50 miljoonan vuoden ajan? Siis oletetaan, että tämä vuosiarvio on totta. Niin koko sen ajan eliöiden perusrakenne on säilyneet samana. Ne, joilla on kova kuori ulkopuolella, on säilynyt samana, ja löllöä sisällä, niin kuin tiedät. Ja sitten meillä, joilla on päinvastoin tukiranka sisällä ja löllöä päällä, niin me on säilytty samana, ja tämä muutos on vaikea. Ja kaikki perusryhmät on säilynyt samana, ja nämä tutkijat ihmettelevät, että miksi? Miksi näyttää siltä, että ensin on tullut kaikki perusrakenteet ja sen jälkeen on tapahtunut eriytymistä? Tämä on kuuluisa paleontologi, joka sanoo, että ihmiset käsittää evoluutiolla siipien syntyä, mutta siitä teoria ei kerro meille mitään. On matemaattinen skandaali, ettei meillä ole todistetta siitä, että evoluutio toimii, sanoo Gregory Kaitin, yksi tämän hetken kuuluisimpia matemaatikkoja. Mä olen sellaisen näistä asioista keskustelevan tiedelehden päätoimittaja kuin Biocomplexity, ja Kaitin arvioi juuri yhden artikkelin sinne ja piti sitä erinomaisena. Me kutsuttiin siihen tiedelehden toimituskuntaan noin 200 huippuevolutionistia. Kukaan ei suostunut tulee keskustelemaan näistä asioista. Ei kukaan. Jotkut vastasivat kohteliaasti, jotkut sanoivat, että ei ole mitään keskustelemista. Makroevoluutio on enemmän kuin toistuvat mikroevoluutiset tapahtumat. Tietyn geologisen kerrostuman ikäarviot poikkeavat joskus satoja miljoonia vuosia. Nämä on sitaatteja tuosta mun kirjasta otettu. Siis kaikki oikeastaan, mitä mä sanon, on evoluution itse sanominen. Katsotaan lyhyesti, näkyykö tämä sinne teille? Hyvä. Millä tavalla sitten se havainto ja tulkinta tehdään? Millerin koe. Sähköporkaus tuotti joitakin proteiinien rakennuspalikoita. Ensimmäiset askeleet elämän alkuperän selvittämisessä on otettu. Stotstak on nobelisti. Hän on saanut sattumanvaraisia proteiiniketjuja, jotka sitovat ATP-molekyyliä. Hän sanoi, että sattuma voi tuottaa toimivia proteiinirakenteita evoluutiomekanismilla. Lenski ja tuo äskeinen koe, jonka mä kerroin, tulos on esimerkki evoluutiosta. Mutaatiot keksi ranskalainen biokemisti 1900. Huomasi, että ne aiheuttaa periytyviä mutaatioita. Mutaatiot tuottaa uusia informaatioita. Darwin huomasi jo aikanaan luonnonvalinnan, ja myöhemmin huomattiin tämä, että tietyllä alueella perhosten värit saattaa vaihdella, joten valinta vie evoluutiota eteenpäin. Mary Schweitzer löysi dinosauruksen luista verisoluja. Tulkinta on, että proteiinit ja verisolut säilyy luultua kauemmin. Niitä voi katsoa tälläkin tavalla. Vasen laita on ihan samanlainen. Tulkinta vaan on erilainen. Elämän syntyminen sattumalta on mahdotonta. Toimiva proteiini syntyy vain älykkään suunnittelun tuloksena. Bakteerit voivat muuntua vain tietyissä rajoissa. Mutaatiot johtavat informaation häviämiseen.
Valinta karsii sairaita yksilöitä. Fossiilit ovat oletettua nuorempia. Ja tätä mä sanoin alussa, että kun opitte katsomaan, mitä on havaittu ja mitä tulkittu ja tekemään sen eron. Tulkinta on se, jossa vaikuttaa maailmankuvat. Havainto on sama, olemaan pakana vai puhliainen. Loppuosa on kevyempää. Jos te vielä olette, kuka haluaa, että mä lopetan? Käsiä nousee takapenkissä. Mä otan pari tällaista, englantilaiset sanoisi war stories. Koska mä oon tiedemaailmassa ollut koko ajan, ollut tiedekokouksissa, julkaissut paljon, mut on palkittu tutkijana ja kaikkea muuta, mitä Paavali sanoisi, että luen sen roskaksi. Mitä merkitystä on mun niitä julkaisuilla, tuskin monia enää kukaan lukee. Tai palkinnoilla. Ne on hyllyssä pölyttymässä. Ainoa palkinto, josta on ollut mulle hyötyä, on se, minkä sain Sveitsissä. Se oli 25 000 frangia ja sillä maksettiin meidän talon perustuksen. Tässä on 2 mun väitöskirjan tekijääni. Vasemmalla puolella Roland, oikealla puolella Andreas. Ja kumpikin oli mun luennoilla. Ja mun yksi luentoaihe oli nämä proteiinit. Ja koska mä otin aina evoluutiotarinan mukaan ja sveitsiläiset opiskelijat aina haastoi, joten luennoilla oli keskustelua. Ne oli eri mieltä välillä kuin minä. Nämä tuli juttelemaan mun kanssa. Ja ne tuli myöhemmin uskoon ja raamattupiiriin. Roland oli ensimmäinen, joka kysyi multa, että minkä takia sä tulit Sveitsiin. Mä vein aina opiskelijat kahville, tarjosin heille kahvit. Sveitsissä on kaikilla rahaa, taskut täynnä, mutta kukaan ei käytä sitä toisille, joten mä olin ihan outo lintu, kun mä aina tarjosin kahvit. Mä sanoin Rolandille, että mä kerron sulle huomenna, se on hurja tarina. Ja Roland tuli hakemaan mua kahville heti seuraavana päivänä. Mä sanoin, että mä uskon, että Jumala johdatti meidät tänne. Hän sanoi, että Mä sanoin, että mä kerron huomenna mun syyt siihen, miksi mä näin ajattelin. Ja sitten mä kerroin hänelle, mä olin just Tapion luentoja kuunnellut, kerroin mun filosofiset syyt, miksi mä oon kristitty. Mä sanoin, että huomenna mä kerron sulle mun luonnontieteelliset syyt. Ja hän tuli entistä aikaisemmin hakemaan mua kahville, ja sitten mä kerroin, miksi mä en usko darwinismia, miksi mä uskon, että Jumala on tehnyt tämän. Mä sanoin, että huomenna mä kerron sulle mun henkilökohtaiset syyt, ja taas juotiin kahvia. Ja mä kerroin, miksi mä oon kristitty ja mitä se mulle henkilökohtaisesti merkitsee. Ja Roland tuli uskoa vähän myöhemmin. Hänen vaimonsa tai kämppäkaverinsa silloin suuttui mulle. Roland kertoi, että se on aivan hiilenä, se haluaa tulla mukiloimaan sut suurin piirtein. Ja mä odotin sitten sitä ja meillä oli sunnuntai-aamu, me asuttiin Sveitsissä 600 metrin korkeudella. Friedrichsbergin kylässä, me oltiin perheen aamupalalla, kun ovikello soi ja Rolandin tyttöystävä Barbara on siellä oven takana. Ja hän sanoi, että nyt se on tapahtunut mullekin. Eli se oli seuraus tästä. Andreakselta mä kysyin, että mistä sä tiedät, mikä on oikein ja väärin. Hän sanoi, että mä olin kanssa Tapiolta oppinut. Täytyy myöntää, että filosofeiltakin voi oppia jotakin, kun oppii ymmärtämään niitä. Hän sanoi, että jokainen ihminen päättää itse, mikä on oikein ja väärin. Ja mä sanoin, että siitä tulee vaan ongelma, että miten sä suhtaudut esimerkiksi Adolf Hitleriin, joka päätti tietyllä tavalla. Hän tuli mietittyä sitä yön yli, ei saanut unta kuulemma. Ja sanoi, että nyt hän tietää, että se, joka vie toiselta vapauden, päättää itse, tekee väärin. Ja mä tietysti hymyilin, koska mä olin kuunnellut Tapion luentoja ja sanoin, että nythän sä veit Hitleriltä oikeuden päättää ja sä teet väärin. Eli sulla on joku kriteeri oikealle ja väärille. Me juteltiin puoli vuotta ja sitten hän tuli raamattupiiriin mukaan. Hän ei päässyt irti tästä. Että Jumala käyttää erilaisia tapoja ja menetelmiä. Iisak ja Monika, Tapiokin saatat muistaa nämä, on meksikolaisia. Kumpikin teki väitöskirjaa siellä, kun mä tulin jo ylpeänä suomalaisena tohtorina siihen laitokseen vuonna 1981. Ja uusi tutkija, kun tuli aina Sveitsin biotekniikan laitokseen, tämä tapahtui siis Sveitsissä, niin pitää aina siellä yleensä esitelmän siitä, mitä hän on tehnyt kotimaassaan.
Ja mitä oli tapahtunut kotimaassa just ennen kuin mä menin sinne? Täällä oli professori Wilder Smith ja kauhea mekkala hänen kirjansa ympärillä. Mä olin just sen kääntänyt. Ja niin mä pidin esitelmän geenitekniikasta, jota mä olin tutkinut, evoluutiokritiikistä, jota mä olin just suomentanut, ja sitten vielä kristillisestä ajattelusta, jota mä olin Tapion kanssa keskustelussa oppinut. Ja mä näin, kun se yleisö oli niin kuin aika äimänä, koska ei yleensä biotekniikan seminaareissa puhuta sellaisia. Professori nousi ylös, käveli ulos ja paiskasi oven kiinni. Ja seuraavana päivänä jouduin nuhteluun. Et meillä oli ongelma, tohtori Leisola, eilen. Meidän seminaareissa vain faktoja, ei mitään filosofiaa. Ja mä ajattelin, että perhe Leisola lähtee maitojunalla Suomeen. Mutta myöhemmin meistä tuli ystävät. Ja viimeisen kerran, kun me juteltiin hengellisiä asioita, ja hänen vaimolla oli syöpä, ja hän kuoli vähän sen jälkeen. Ja tämä professorikin vähän sen jälkeen. Mulla on kuva tuossa mun kirjassa professori Armin Fichteristä, joka oli mun alueen johtavia hahmoja maailmassa. Mutta Iisak ja Monika. Iisak tuli mun seminaarin jälkeen ja sanoi, että jos toi on totta, mitä sä puhuit, että biologian pohjimmiltaan informaatiota ja sen lähde on jossakin, niin meidän periaatteessa pitäisi voida oppia tuntemaan tämä lähde. Ja mä sanoin, että aivan oikein. Ja hän tuli meille ja saunaa, me juteltiin ja hän tuli uskoon. Hän sanoi, että hänen teki syvin vaikutus. Hän oli katolilainen Meksikosta ja katolilaisuus siellä on hyvin mystistä. Siellä saatetaan polvillaan kontata vaikka kuinka monta 100 metriä ja tehdä parannusta. Ja hän kertoi mulle, miten hän kävi aina ripittäytymässä ja kun hän ei keksinyt tarpeeksi syntejä, niin hän keksi lisää. Ja sitten hän lopuksi tunnusti, että hän valehtelikin ja ynnä muuta. Ja se oli tällaista. Me oltiin saunomassa, me rakennettiin sauna meidän taloon ja kaikki halusi tulla kokeilemaan. Ja mä suihkussa, kun hän oli suihkussa, mä sanoin, että Jumala voi oppia tuntemaan persoonallisella tasolla. Ja se pysäytti hänet. Ja hän tuli piiriin. No niinpä Monika suuttui mulla. Jostain kumman syystä naiset aina suuttuu mulla. Mä näin, kun hän meni vihasena siellä labran käytäviin. Hän kasvatti hiivaa. Ja hän tutki hiivan kasvan käyttäytymistä 10 litran pytyssä, joten tiedätte, että siinä on aika paljon hiivaa 10 litraa. Kerran hänen pyttynsä laukesi ja se hiivamössö tuli lattialle sieltä. Ja hän lähti hakemaan jostakin putsausvälineitä. Mä olin suomalainen, mulla oli sinipiika labrassa, mä hiippasin sinne ja putsasin sen. Mä en tiennyt, että kukaan näki sitä. Seuraavana päivänä mentiin kahville yhdessä ja puhuttiin elämästä ja muusta. Ja mä sanoin, että mulle paljon tärkeämpää kuin tiede on ihmiset. Ja Monika sanoi, että hän on huomannut sen. Joku oli käynyt kantelemassa hänelle, että mä putsasin hänen labransa. Ja niin Monika tuli mukaan ja oli Marjan raamattupiirissä. Meidän tytär oli tämän hänen tyttärensä häissä viime kesänä. Vai oliko se tämä? Joo. Eli siitä on kauan aikaa. Tarina jatkuu. Iisakilla oli 11 veljeä. Hän kertoi niille. Ja yksi niistä veljistä tuli uskoon ja meni navigaattorien työhön Kanadaan, jossa mä tapasin hänet sitten 20 vuotta myöhemmin. Hän oli hengellisen työntekijä siellä. Ja mä tapasin hänet mun oman hengellisen isäni kotona, joka oli Kanadasta Suomeen lähetetty kaveri, joka 70-luvulla auttoi mua hengellisesti eteenpäin. Ja silmukka sulkeutui niin, että hän tuli Kanadasta tänne, minä menin Sveitsiin, Iisak meni veljensä luo Mexico Cityin, jossa veli tuli uskoa ja se meni Kanadaan. Ja me tavattiin tämän kaverin kotona 35 vuoden jälkeen. Jumalan tiet on ihmeellisiä. Viimeinen kuva. Kaikkia siinä labrassa, missä mä Sveitsissä olin, niin 6 tutkijaa tuli mukaan tutkimaan Raamattua. Ja kaikki muutkin tiesi, mitä me tehdään. Keskellä on professori Hans Schumacher. Me on yhdessä julkaistu paljon. Hän on sveitsiläisen firman senioritutkija ja samalla Amsterdamin yliopiston orgaanisen kemian professori. Me on juteltu hengellisiä asioita meidän saunan lauteilla. Hän on ollut meillä kotona ja me on tavattu häntä perheenä Hollannissa. Hän ei ole tullut kristityksi, mutta vakavasti me on keskusteltu. Ja hän orgaanisena kemistinä ymmärsi heti, että me ei tiedetä elämän alkuperäistä mitään.
Hän oli Vancouverissa kokouksessa, mä kerroin mun tutkimuksista, ja hän oli ainoa, joka alkoi ajattelee, mitä mä sanon. Tämä oli ihan ei-evoluutioon liittyvä asia. Ja meistä tuli hyvät ystävät. Vancouverissa mä tapasin myös ekan kerran professori Michael Goldin, joka on New Yorkissa syntynyt juutalainen, ehkä älykkäin ihminen, jonka mä oon tavannut. Mä kerron siitäkin pikkusen mun kirjassa, jos tämä herättää niin uteliaisuutta hankkia. Me istuttiin Myrtle Beachillä hiekkarannalla ja mä kysyin hänelle, mitä hän ajattelee evoluutiosta. Hän on ollut nerokas biokemisti. Hän sanoi, että ei hän oikein tiedä, mutta kai se totta on. Ja me alettiin jutella siellä. Ja hän tuli meille sitten Sveitsiin käymään. Me mentiin perheenä, mentiin Mövenpick-ravintolaan syömään sellaista valtavaa jäätelöannosta, jossa kaikki söi yhdestä puljusta. Ja myöhemmin kirjoitti, että jos joku väittää, että tiedemaailma on kilpailuhenkistä, niin hän ei ole koskaan nähnyt Leisolan lasten syövän jäätelöä samasta puljusta, missä kaikki kiireesti yrittää saada mahdollisimman paljon. Me juteltiin koko yö. Mä annoin aamulla hänelle Francis Schaefferin kirjan. En tiedä, kuinka moni tietää Francis Schaefferin, mutta se oli kristitty filosofi ja ajattelija, asui Sveitsissä ja Tapio taisi olla sen luonakin. Ja hän oli vuonna 1972 Suomessa, jolloin mä seurasin hänen luentojaakin. Mä tapasin seuraavan kerran North Carolinassa. Oli lämmin ilta siinä ja tutkijoita oli paljon. Ja Michael Gold näki mut, me oltiin ulkona. Ja hän huusi sieltä, että tohtori Leisola, mä en vieläkään usko Jumalaan enkä hänen poikaansa. Ja siinä oli 50, jotka kuunteli sitä. Ja sitten hän sanoi, että hän on myös nyt hän keksi, mihin hän sitä kirjaa, jonka sä annoit käyttää. Että yksi hänen pöytänsä jalka oli liian lyhyt. Sitten hän tuli meille myöhemmin Suomeen ja hän sanoi, että saat kertoa mulle, mitä kristinusko on. Hän oli juutalainen tausta. Ja mä kerroin hänelle ja hän sanoi, että tämä on ihan sama, mitä hänen ystävänsä tanskalainen professori kertoi. Ja viimeisen kerran mä sain sähköpostin Michael Goldilta, hänellä on syöpä. Ja sen jälkeen mä en kuulu hänestä. Hän ei vastaa mihinkään, hän on todennäköisesti kuollut. Mä toivon, että mä tapaan hänet taivaassa. Mutta nämä on niitä ihmisiä tilanteita, joissa mä oon todella ollut välillä, mut on pantu naurunalaiseksi, että mitä. Mä muistan, kun viimeisen kerran Michael Gold otti mua harteista kiinni ja sanoi, että you don't have a vicious bone in your body. Joka ei ymmärtänyt, niin hän sarottaa, että sulla ei ole yhtään pahaa luuta koko ruumiissa. Ja sitten hän sanoi, että I love you. Sen te varmaan ymmärrätte. Ja se oli niin erikoista, että mä häkellyin siihen tilanteeseen. Ihmiset tässä maailmassa on yksinään. Ja ne on ilman Jumalaa ja ne on ilman toivoa. Ja me ollaan se, joka annetaan toivo heille. Voisin kertoa paljon lisää tarinoita. Mutta ne, jotka väittää, että näiden asioiden kriittinen tarkastelu vieraannuttaa ajattelevan ihmisen kristinuskosta, on täsmälleen väärässä. Koska juuri näiden kautta mä oon saanut mielenkiintoisimmat keskustelut ja syvimmät ihmissuhteet aikaiseksi. Mun kohdalla mä aina sanon ihmisille, että mun ammatti on kalamies. Mä olen ihmisten kalastaja. Ja eihän kalastaja mene meluten ja moottoriveneellä ja hyppää järveen ja yritä saada kaloja, hän menee hiljaa, panee herkullisen madon niin, että kala syö sen. Tämä on se mato, jota mä käytän luonnontieteilijöiden ja opiskelijoiden parissa. Ja lukuisia mielenkiintoisia kertomuksia. Viikon päästä perjantaina mun yksi oppilas väittelee. Hän teki väitöskirjan sveitsiläisessä firmassa, jossa hänen väitöskirjansa ohjasi kaveri, jolle mä hommasin paikan täällä Suomessa. Beat Zurbrücken, joka on sukua, jos joku laskettelua on seurannut Zurbrückenin suvulle. He oli Suomessa 2 vuotta. Mä opetin hänet kaataa puita, maalaa taloa, vaihtaa pyörärenkaita. Sveitsiläiset on erikoistuneet, ettei ne osaa kuin yhden asian hyvin. Ja hän ihmettelee, miten mä kaikki asiat osaan. Mä olin köyhä, että mun on täytynyt tehdä kaikki. Me tutkittiin Raamattua, he on kuullut evankeliumin 100 kertaa. Nyt he tulee tähän väitöskirjatilaisuuteen mukaan. Ja se, joka väittelee, niin on
meidän autotehtaan, ainoan autotehtaan entisen johtajan tytär, joten mä tavaan sen suvun. Ja kun mä pidän väittelijöille puheen, minkä mä ohjaajan aina pidän, niin kaikki jo tietää, että ne kuulee jotakin. Viime kerralla mä kerroin, kuinka mä oon kirjoittamassa kirjaa. Nyt mä tietysti voin kertoa, että mä olen kirjoittanut kirjan ja mä voin antaa lahjaksi tämän toisen painoksen. Ja mä toivon, että sen seurauksena karonkkatilaisuudessa keskustellaan jostain muusta kuin ryyppäämisestä ja tieteen ihanuudesta. Mutta nämä on tilanteita, joissa, niin kuin Tapio sanoi, antakaa ihmisille. Ettehän te itse välttämättä, ja vanhemmat ihmiset varsinkin, ja vaimoni on yksi esimerkki, eihän näitä jaksa lukea. Mutta on nuorempia, koululaisia, lukiolaisia, jotka haluaa kuulla tällaista. Ja niitä varten me näitä tehdään. Aika on täyttynyt. Kiitos kun jaksoitte kuunnella.